Pohjanleirin johtaja Olli Savikko, valinnat Pohjanleirille on nyt tehty ja nimilista julkistettu. Miten pelaajien tulee valmistautua leirille? No nyt pelaajilla on tässä aikaa pari viikkoa hoitaa kouluasiat kuntoon ja varmistaa sillä tavalla, että he pystyvät olemaan sieltä arjen ympäristöstä viikon poissa ja sillä meillä leiritoiminnassa Pierumäellä. U16 SM-sarja on käynnissä. Lienee selvää, että jonkinlainen johtavan pelaajan rooli seurajoukkueessa tulee tämän leirivalinnan myötä. No uskoisin, että jokaiselle pelaajalle tämä antaa lisää virtaa ja tavallaan he ovat osoittaneet omilla vahvuuksillaan olevansa pohjanleirin pelaajia. Ja sitä kautta varmasti siellä arjen harjoittelussa ja arjen pelaamisessa se oma rooli kasvaa ja semmoinen niin kuin johtajuutta ja semmoista omaa ylpeyttä sitä omien vahvuuksien näyttämisestä varmasti sinne arkeen myös niin kuin välittyy. Millainen on hyvä pohjanleirin pelaaja? No totta kai, yrittelijäs, semmoinen pelaaja, joka pystyy tuomaan omat vahvuutensa esille. Ja pelaamaan eri pelitilanteen rooleissa nopeasti. Eli mahdollisimman kokonaisvaltainen pelaaja, totta kai. Ja niin kuin me ollaan tosi vahvasti vahvuuksien perässä. Eli jokainen pelaaja pystyisi näyttämään omia hyviä juttuja, missä he ovat jääkössä hyvin. Leirin johtajana tietysti seuraat leiriä tarkoin alusta loppuun. Mihin asioihin itse kiinnität erityisesti huomiota, kun seuraat pelaajia Pohjolan leirillä? No se meidän tarkkailu rakentuu selkeästi niiden pelitilanteen roolien ympärille. Yksi peli on yksi iso asia. Sitten totta kai tämmöinen luonnepuoli, miten pelaajat heittäytyy pelille ja miten ovat pelissä mukana, niin se on myös iso asia ja miten yrittävät siellä. Ja sitten totta kai niin kun tämmöisen lajitaidoista, niin luistelun merkitys, totta kai kun mennään kohti kansainvälistä pelaamista, niin on erittäin iso asia, mitä sitten myös seurataan. Ja varmasti tarkkailette pelaajia myös kaukalon ulkopuolella. Totta kai. Se myös, mitä tapahtuu kaukalon ulkopuolella, niin vaikuttaa siihen, että millaisen merkin ja kuvan pelaaja jättää itsestään sen leiritapahtuman aikana. Mitä itse odotat Pohjolan leiriltä? Mä uskon, että meillä on todella hyvä leiriviikko tulossa. Ja se, mitä tässä nyt näitä pre-camp-tapahtumia on seurannut ja nähnyt U16 SM-ikäluokkien pelaamista, niin mä uskon, että me saadaan todella hyvää leiritapahtumaa aikaa ja meillä on hienoja pelaajia tulossa ja hyvät johtoryhmät rakentunut leirille, niin odotan innolla kyllä tulevaa leiriviikkoa.